Mä laitan silmät kiin, mä laitan silmät kiin. Paremmalta tuntuu silmät kiin. Ihan sama mitä mulla tapahtuu, kun mulla on silmät kiin. Mulla on silmät kiin. Vieressä joku lasta mätkii. Onneks mulla on silmät kiin. Mulla on silmät kiin. Jos kohdalta saisin sen väärylleen, mitä maailmalla monet joutuu kohtaa, niin voisinko mäkin tätä arvossaa omaa arkeaan. Mä muutun paremmaksi, mä lupaan sen, en käyttänyt kuin lapsi, teen muutoksen. Laita silmät kiin, mä laitan silmät kiin. Paremmalta tuntuu silmät kiin. Ihan sama mitä mulla tapahtuu, kun mulla on silmät kiin. Mulla on silmät kiin. Vieressä joku lasta mätkii. Onneks mulla on silmät kiin. Mulla on silmät kiin. Ja sä oot aikuinen, mä oon aikuinen. Voitaisko käyttäytyy kuin aikuisen? Kuka saa leikkiä kenenkään? Mitä vitu väli silloin, jos meillä on jollakin edes vähän mukavaa, niin voitaisko kompata mukana? Häh? Joo, joo. Joillakin on niin vitu paljon massi, joille ei oo varaa edes kauppakassi. Pitäisikö silti puhaltaa yhteen hiileen vai kulkea erikseen? Mieti itse. Vittu. Joo, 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 tässä vasta. Kuulostaako susta siltä, et vittu se ei oo mennyt tonne päinkään. Sä yksin nyt oo, sä yksin nyt oo, ei edes ystävää. Tästä päästään juuri siihen, et jos me viitsitään vastaan tuli auttaa, me voidaan olla hänen ainoa ystävä ja saada jaksamaan. Mä laitan silmät kiin, mä laitan silmät kiin. Paremmalta tuntuu silmät kiin. Ihan sama mitä mua tapahtuu, kun mulla on silmät kiin. Mulla on silmät kiin. Vieressä joku lasta mätkii. Onneks mulla on silmät kiin. Mulla on silmät kiin. Joku hautaa omaa lasta, joku viettää viimeistä jouluaan. Ja sama mitä mulla tapahtuu, kun mulla on silmät kiin, mulla on silmät kiin. Vieressä joku lasta mätkii, onneks mulla on silmät kiin, mulla on silmät kiin.